Haluatko tietää arvon? Se on aika paljon. Se... En ole aivan varma. Koska toisaalta nämä luulit on kauniita ja toisaalta vitunmoisia halpakopioita. En osaa millään päättää arvoa. Se voi olla sananeuronia tuhannen väliltä. Mutta todennäköisesti se on halvempi. Koska tämä on... Chumley. No? Haluaisin tästä... No? Kuinka paljon? 10 ainakin. En mä voi 10. Ehkä 100. 100? No 200 ainakin. 100 ehkä maksimissaan, mä hullu poika. No. Älä nyt. No tehdään niin. Go! No? Kun tarkemmin ajattelee, tämä on kulta. Uima. Kyllä. En ollut kuullutkaan. Ja hinta. Hinta on... 950. 3. Oli, ja nyt se on 800. 800, ei kyllä. Mitäs tullaan puoliväliin vastaan? 1 500. Ja siitä 1 000 pois. Hän oli aivan ymmällään, minun taktiikkani toimi. Kun katson tätä ruikkua, niin paljonko se nyt? 500. No! Okei, 4. 4. No, kyllä nyt ainakin 4,5. Menit huokeeseen. Jaa. Faija. Mitä kouni? Mikä tää on? Se on koru. Sinä myyt sen jollekin. Menun poikani on hieman ulalla myyntiasioista. Mutta eihän me koskaan myydä. No myydään. Myy se lasikoru. Tässä ois. Saatana. Sinä myyt sen hinnalla millä yhdessä. Tää maksaa 100. Hän alkoi pyytämään ylihinta. Siinä mun poikani on, herranjumala. Hyvä. Myyn sen. Satkulla. Olen ylpeyspoikani. Sovitaanko, että jos tää tykki laulaa, mä maksan sulle mitä sä pyydät. Sopii mainosti. Viedään tää radalle. Joo. 30 000. Hei. Se oli 1 000 ja nyt se on 200. No tota. No mä. Totta kai mä sitten tuplaa sen. Olet veikeä ja höppänyt, mutta 300 maksimissaan. Näin nyt olla veikeä grampi. No työtä se on kyllä minulle rakas, mutta mennään. Okei, olet höppänä. Tehdään diili.